Sano sitten. Meikäläisen piti tulla Espooseen asti näyttää, että miten sitä oikein tanssikaa. Tanssitaan. Yle X viikonloppu lähetti mut pakko tanssiohjelman semifinaaleihin tänne Helsingin Barona, anteeksi, Espoon esiintymään pakko tanssia tuomareille oman pikku koreografiani, jonka olen ihan itse omin pikkukätösin suunnitellut. Jos täältä löytyisi jotain tanssijoita, jotka vois vähän jeesaa mua mun esityksessä. Hei, noi on noi. Hei, Swingbustersin jätkät, moi! Mä oon suunnitellut vähän tämmöstä koreografiaa ihan itekin valmiiksi. Mulla on itse asiassa tällä hetkellä semmonen ongelma, että siis mä en keksi yhden liikkeen jälkeen, että miten mä jatkaisin siitä. Okei, okay, no mulla on se ehdotus vielä. Okay. Joo, näin. Sitten jos tästä lähtee tällä. Ihan sika hyvä, hei! Niin sit niinku, että miten mä jatkaisin tosta? Eli tää näinkin voi tehdä. Hei, toi on hyvä! Onks teillä jotain vinkkejä, kun mua jännittää ihan sikana mennä tonne tuomaristoon eteen? Sun pitää vaan olla oma itses ja näyttää, mihin pystyt. Hymy naamalle vaan ja sitten kroppa heilumaan. Niin. Just noin. Nyt toi I Believe aika fly meininki, tiiätsä toi homma. Mitäs mimmit, tikkasitteks te? Oli ihan sairaan hieno. Te vaan sanotte. Ei, oli oikeestaan siinä. Älkää viittikö, mua alkaa ujostuttaa. No hei, kerrankin joku otti kontaktia muhun, eikä vaan no näihin. Mä olin ihan myyty jo vielä näillä muuveilla. Ehdottomasti kultainen tähti. Se oli hieno se kontaktinotto. Sulla oli muutamat hyvät muuvit siellä, ketterät ripaskat, mikä tulee idästä. Ja sit mua kyllä vähän hämässä se, että miksei iskit silmää mulle. Mä annan punaisen tähden. Sami on niin vanha, että se ei näe oikein sinne lavalle asti, niin se luuli, että sä iskit silmää sille, mutta oikeasti Saanalle vai mitä? Sä oot tosi lahjakas tanssija, sä oot hienosti sekoittanut montaa tommoista ikään kuin vanhaa kliseetä sinne sekaan. Ja nyt lainatakseni vähän Saanaa, sä olit tosi sulkku. Ja kyllä mun on ihan pakko antaa sulle kultainen tähti. Yes. Kiitos! Kiitos.